Maatalous on suuren muutoksen äärellä. Menestymiseen vaaditaan yhä laajempaa osaamista, kun kannattavuus, teknologinen kehitys ja ilmastonmuutoksen torjuminen haastavat tapaamme tuottaa ruokaa. Muutoksen keskellä tarvitaan kumppania rakentamaan tulevaisuuden maataloutta pellosta pöytään. Meillä on vuosikymmenten kokemus suomalaisesta maatalouselinkeinosta sekä kannattavasta ja kestävästä maatalouden edistämisestä. Tunnemme asiakkaamme, maataloustuottajat ja arvostamme heiltä saatuja kokemuksia. Nämä, yhdessä laajan tutkimustoimintamme kanssa, luovat vankan perustan tuottaa toimivia ratkaisuja kotimaisen maataloustuottajan parhaaksi. Osaava henkilöstömme kautta maan tuo palvelut ja osaamisensa lähelle tuottajaa. Tehtävämme on auttaa tuottajaa tuottamaan meille kaikille terveellistä ruokaa kestävästi ja kannattavasti. Haluamme yhdessä tuottajan kanssa varmistaa kotimaisen alkutuotannon elinvoimaisuuden nyt ja tulevaisuudessa. Siksi tarjoamme vain parasta suomalaiselle maataloudelle.